Meillä on syntynyt nyt uusia tämmöisiä sähköisiä tietovarantoja. Sähköinen kansallinen reseptikeskus ja sähköinen kansallinen potilastiedon arkisto. Nyt tällä hetkellä tätä sähköisen reseptikeskusta saa käyttää tutkimukseen, mutta tätä kansallista potilastiedon arkistoa ei saa käyttää. Nyt tämän työryhmän tarkoituksena on arvioida se menettely, jonka avulla myös tämä sähköinen potilastiedon arkisto voitaisiin avata tutkimuskäyttöön. Sitten sen lisäksi tämä työryhmä käy läpi näitä tutkimuslupiin tai tutkimuksen käyttölupiin liittyviä prosesseja ja säännöksiä, ja niitä on tarkoitus helpottaa. Muun muassa on keskusteltu tietosuojavaltuutetun kanssa näiden THL:n käyttölupaprosessien muuttamisesta. Jos nämä esitykset tulee voimaan, niin silloin meille tulee Suomessa käyttöön erittäin rikas ja jatkuvasti täydentyvä tietosisällöiltään ja määrältään siis uusi rikas tietovaranto, eli tämä sähköinen potilastiedon arkisto. Mä uskon, että se on tosi iso ja hieno juttu suomalaiselle tutkimukselle jatkossa. Jos me saadaan helpotettua myös näitä tietojen luovutussäännöksiä tuossa edellä kuvatulla tavalla, niin tämä tietojen ja käyttölupien saanti tutkimukseen tulee nopeutumaan, ja tutkimus toteuttavat tutkijat, tutkimusorganisaatiot ja myös teollisuus, niin se tulee saamaan paremman käsittelyvarmuuden siitä, että missä ajassa näitä tutkimustietoja voi saada käyttöön.